niin jo, jonkun verran tuli sen. Kuka lähti? Mä oon Assa. Oliko tässä säännöt mitään? En mä tiedä, ei sovittu varmaan mitään. No mines, no AV50F, no tuolla AK. Niistä me sovittu. Oh, hei. No joo, en mä sitä. Noni. Sitten. Reijäl yksi. Reijäl, menee Mari. Tuo ihan lovina. Ei kuollu. Reijäl yksi. Kuolee. Se on mun takan. Tässä ei oo nyt niinku mitään sääntöjä. Ei näkö. Mä etes pelaan toi. Runnellaan kiks. Ei ole. Mä siis nukun kuitenkin jää alumpu. Second X is snip on snipos. Ruina lyx. Mennään lähelle. Pysy pois avikasta. Kuolle kerrankin, niin sit, nyt sit alkaa. Jou. Mun se sovittiin ihan hyvin. No mains. Ei, hei. Mutta kun hei miinoja on. Ei puhuttu DSR1DSS. Missä se on? Meni johonkin. Häh? Me ollaan langin kamer. Meniks se Maria niin vai mihin? Hän ei varmaan Marjo. Kun se seisoo paikallassa. Ei se seisoo. Paul. Ei seisoo. Roski, Marjeni, mene alle. Mä näen sen sun kamerasta. Mene roskiin. Alla, Plani. Mulle sä oot ihan paikalla. Tulo, hatana. Ketne? SGPS. No mitä helvettiä? Mitä vi***a bugaa sitten? Mulla aseet vaihtelee. No siellä on joku. Okei, joo, alla. Onkin vittu se saata. No siellä... Ovel. Ei, se tuli sivusta kaksiin. Tää vaan flamme, älkää kesi. Arenistain. Mennään hakee se aamu. Molemmat oli siellä. Mä en kestä. Kun piti mä aina readyä ennen kuin mä sanon ok. Osuin kerrasi. Toiseen kerran. Keskiruona tarvii mennä. Keskiruona tuli läpi joku.
Miten se tuli? Oh, en tiedä, juoksi vaan sen. Miten se tuli? Mistä se tuli? Kuule. Snipun boksella yks. Oikealla. Jumppasin. Kai muuten pärjää. Blacklistin muutosta kisa. Tuo sanoo love you all bro, I hate my clan. Tuo hei. Miks ruinaa? Blacklist lappasi se. Vittu, kesti. Vain kirjoittanut sen. Yks aha. Reijal yks. Konaksu niin hyvin. Mä sanoin, että yks aha. Lorkin pääs. Mä vaan näin juttuja sorkin. Rastele yks. Lumpeli yks. Mä voin käy norettaa sen, jos on vielä. Takana boksi. Niin. Pana. Hei, se jäi siihen. Myös se pitää olla tarkka. Yes. Mitä vittu mä... Mä otan 2v2 noobitin kanssa, mutta varma hävii. No siellä. Ai mä sain sen, mutta tuli mun taakse. Tuo aina tulee jotenkin hiljaa ja sneakistä. Mikä nyt se oli eri äi? Vittu, en oo koskenutkaan hiireen viikkoon. Haluu vaan läppäryä sillä touchpadin. Ihan on vitu auto, nyt me ollaan hiiren kanssa. Aha, ampuu niinku se... Aika vittu. Tuu vaihtelee ase. Ruinel yks. Missä? Keske. Onks nää peiskemmissä? Reijal yks. Tikkun on. Niin varmaan. Kaat. Errori. Noniin.